Mä en tiedä semmoista Hello Kitty pehmolelua, mutta että onks ne siellä kohdillaan. No eihän ne siellä kohdillaan, kun ei ollut Ahvenistollakaan. Eikä me käyty säätöpäivällä säätää niin. No niin, Niko, ole hyvä. Voit aloittaa. Kumi palaa. Auton renkaat savuun. Se on jotain semmoista kemiaa, mistä ei saa ikinä tarpeeksi. Joo. Kyllä sä oot ihan oikeassa. Kyllä mä voin myöntää. Kyllä mulla on drifting syndrooma. Pitäisikö mun nyt avautua tässä, että mistä tää kaikki on lähtenyt? No, kaikkiaan lähti siitä, että tarinoilla on alku ja tarinoilla on loppu. Meidän alku lähti siitä, että me oltiin lähtemässä Viroon. Me oltiin tallilla pakkaamassa. Mut jotain kuitenkin unohtui tällä kertaa. Tää nää rengas laittaisi tässä vaiheessa. Huomenna on kuitenkin lähtö. Ei kyllä jaksaisi. Nää hommat vois delegoida. Ei täällä kyllä... Nämähän on puolikuntaisia. Ei nää ois loppuun ajattu. Nääkin on ihan ehjät vielä. Eihän mulla kulunut yhtään renkaita. Hän tarvittaa kuin 4 rengasta. Joo. 4 rengasta vaan. Ja ei tää hyvin. Hän tästä tuu vielä kiire. Pitäisikö laittaa toi kuljettaja? Eiks kuljettaja on niinku tässä? Mähän on niinku ne kuljettaja. Eihän mä voin niinku takapenkkiin laittaa, että tässä olisi niinku Niko Pesu. Mähän on niinku tässä. Ei tästä oo mitään. It's so perfect. Mä olisin voinut polttaa silloin joutsossa viime viikonloppuna, kun auto olisi pitänyt säätää. Kun Ahveniston jälkeen ei ole tehty mitään autolle, niin oli harjoituspäivät joutsassa. Siellä olisi voinut säätää ja tuhlata nämä semmoiset vähäajatut renkaat. Ne olisi saatu toi etupääsäädöt olisi saanut kohdalle. Ja nythän se puskee ihan hitsisti, kun mä ei ole testattu niitä kulmia. Nyt me mennään sinne Viroon testaa sitten, että saadaanko me kulmat kohille, tai onko ne siellä kohdillaan? No eihän ne siellä ole kohdillaan, kun ei ollut Ahvenistollakaan. Eikä me käyty säätöpäivällä säätää niitä, koska tehtiin paljon muita asioita. No, mennään näille. Olisikohan tässä kaikki? Öljyt vielä. Me jätettiin tuttuun tyyliin nää tällä viimeisellä yöillalla, että saadaan hyvin levätä ennen kuin lähdetään sinne kilpailuun. Elikkä silmät ristissä taas lähdetään kilpailuun, mutta sehän on aina meidän mielestä mukavaa. Olisiko noita tulppia pitänyt ottaa mukaan?
siinä. Mennään Viroon. Aamu meni todella loistavasti. Me oltiin kerrankin ajoissa aikataulusta. Kaikki meni hyvin, aurinko paistoi ja kaikkien kanssa ihmeteltiin sitä, että miten... Ihan porukalla ihmeteltiin sitä, että miten me ollaan näin aikaisin. Meillä on pari tuntia aikaa ennen kuin laiva lähtee. Viro, here we come! We come to victory! Sitten huomattiin, että puolisolismatkaa, että eihän meillä ollut kärry perässä. No siinähän meinas tulla sit pikku tilanne. Ei ole vielä mikään kiire. Onneksi katsoin siinä puolisvälissä matkaa peileihin, että ei sitä kärryä ole. Me tultiin nyt tänne laivalle ja ollaan matkalla Tallinnaan sinne driftikilpailuun. Veikkanenkin on tulossa tänne kilpailuihin. Ajetaan samaa kilpailua. Viimeksihän mennään Veikkasen Salossa siellä automessuilla. Mehän vähän kommentoitiin toistemme auto ja kehui vähän minkälaiset kuppipenkit ja miten hieno silloin se ulkokori. En mä kehtäis tällaista tuotta. No, lähdetään nyt siitä, että Pesonen tänään kuuli ensimmäistä kertaa. Mikä mies? Nyt mä sit meinasin, että mä voisin ostaa sille jotain, kun mä en tiedä tykkäskö se siitä viime kommentoinnista. Vähän pehmitetään mieltä ja ostetaan sille jotain kivaa tuolta Tax Freesta, jos sille löytyy joku oma juttu. Mä etin semmoista Hello Kitty -pehmolelua, mutta miten onks tää sellaista? Toni, löytyykö semmoista? Kos. Oho, aika kallis. Mutta on tää kyllä sen arvon. Osaiskohan Janne arvostaa tällaista? Jos sä laittaa sitä vaikka kilpuriin. Eiks tässä aika söpö siellä? Tykkäätkö sinä autourheilusta? Minä rakastan autourheilua. Minä pääset Jannen drifting-auton kyytiin. Se olisi kivaa. Joo, kohta näet Jannen. Ja mennään ensin kassalle. Kyllä, päättää.